Ja Karjalan koneella lähti maa. Ja Karjalan koivikot tuuhettuu. Kaksi eikä Karjala ja käät. Oota hetki, mä menen hiukset silmiin. Kaida nyt tässä karpala. No perkelikö tällä kylällä ei oo parturia? Noniin. Ei alka. Nyt lauletaan tämä loppuun asti. Noniin. Noniin. Vie sinne mun kaihani pohjattoon. Mä tunnen varasvuoristo. Tiekyvyttömyys vai vuoristokyvyttömyys? Mä tunnen varas ja vuorista myös. Ja kaskien saut ja uinuat yös. Ja sykkemetsien Arniopuut vai puurot? Ja siitä salmet ja vuodajessuut. Meni tosi hyvin. Jaa. Meni tosi hyvin aikaisemmin. Joo. Ai Seppo. Kui se uris. Eikö tässä ilmoja pieni? Ilmoja on tosi hyvin. Mitä vielä kesänyt kotiin? Ei. Joo, mä asun tuolla yhdessä Tältä kylältä loppu sossupalvelu. Joo, niin loppu niin joo. Ei saa enää rahaa olla. Ei saat rahaa eikä kotiin. Ei saa rahaa. Mä asun tuolla yhdessä savimajassa. Salimajassa. Savimajassa. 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 No sitähän minäkin tein tällä kylällä edes salia. Ei oo salia, ei oo minkäänlaisia palveluita enää, kun saatana Orpon hallitus se leikkaa kaikesta. No. Mitä sulle muuta? Eikö tässä? Töitä hajettu. Joo, no mä en oo viittinyt töitä hakijaa tekemään. Mä viitin omia verorahoja tuhlata sellaisia. Mä mielellään muiden verorahoja. Joo, se on tuo veroraha on kyllä semmonen, että minun verorahoilla sinäkin elelet, kun minä töitä teen. No sä oot hakenut töitä, et sä tee. Niin, mutta sittenkö teen? No enpä usko. Mutta kyllä se on niin, että tämä Karjala voittaa työnteon. Karjala voittaa Niin, Karjala takaisin. Mun pitää käydä kusella. No joo, mä voin ottaa tämän tästä. Pidä sitä, mutta muista et hörpis siinä. En mä hörvi. Et ota huikkaa. Mulla ei oo tapana ottaa huikkaa. Älkää nyt kusena, mä tuun ihan kohta. Jaa. Karjala takaisin. Karjala takaisin. Hei! Hei! Karjala takaisin. Sä ottit huikaa. Niin, paljonko tämä meidän Karjalan takas, niin tämä sketsi niin maksoi, kun mä en oikein ehtinyt katsoa siinä kiireessä näitä meidän hintoja. Semmonen 8,5 miljardia. 8,5 miljardia. Joo. Muutama sentti päälle. Niin mä vaan juoksen ja sitten Karjalan takaisin.